Arvoisa Sirkka Hämäläinen, hyvät Pakko uskaltaa -kirjan kirjoittajat Jukka Ahonen ja Jarkko Vesikansa sekä moderaattorimme Mika Pösö. Arvoisa yleisö, hyvät naiset ja herrat, on ilo ja kunnia avata tämän illan Talouskirja nyt -tilaisuus Suomen Pankin rahamuseossa. Tehtävä on minulle erityisen mieluisa, sillä Sirkka Hämäläinen on ollut roolimallini siitä lähtien, kun aloittelin omaa työuraani pankkimaailmassa liikepankkipuolella, joka myös oli varsin miesvaltainen ala noihin aikoihin. Sirkka Hämäläinen toimi Suomen Pankin pääjohtajana vuodesta 1992 alkaen vuoteen 1998 ja sen jälkeen Euroopan keskuspankin johtokunnan jäsenenä vuodesta 1998 aina vuoteen 2003 saakka. Sirkka Hämäläisen ura on poikkeuksellinen ja ainutlaatuinen. Uutuusteos Otavan julkaisema Pakko uskaltaa, Sirkka Hämäläisen ura ja elämä sopii mainiosti Talouskirja nyt -kirjaksi tänne Suomen Pankin rahamuseoon. Talouskirja nyt -keskustelusarjalla Suomen Pankki tarjoaa foorumin yhteiskunnalliselle keskustelulle ja mielipiteiden vaihdolle ajankohtaisista talousaiheista. Samalla edistämme osaltamme kotimaisen talouskirjallisuuden näkyvyyttä. Ensimmäinen Talouskirja nyt -tilaisuus järjestettiin keväällä 2010, eli yli 13 vuotta sitten. Halusimme silloin avata talouden käsitteitä kirjallisuuden kautta dialogissa yleisön ja kirjailijan kanssa. Talouskirja nyt -tilaisuuksia ja sarjaa voidaan pitää modernin talousosaamisen edistämisen edelläkävijänä. Ensimmäinen Talouskirja nyt -teos, joka esiteltiin Rahamuseossa, oli nimeltään Naiset, miehet ja talous. Sama teema, naiset, miehet ja talous, on vahvasti esillä myös tämän illan teoksessa. 1990-luvun alun dramaattisista tapahtumista ja Sirkka Hämäläisen noususta Suomen Pankin pääjohtajaksi on yli 30 vuotta. Euroopan keskuspankki perustettiin 25 vuotta sitten ja myös talous- ja rahaliitolla on kohta neljännesvuosisata ikää. Vaikka tämä tilaisuus järjestetään museossa, tilaisuuden teemat eivät ole vanhentuneita. Isot kysymykset, kuten hintavakaus, rahoitusvakaus ja maksamisen eri muodot, ovat edelleen erittäin ajankohtaisia. Ymmärtääksemme, miten ja miksi finanssimaailma ja keskuspankit toimivat, meidän on hyvä tietää, miten tähän on tultu. Olen erityisen iloinen siitä, että Sirkka Hämäläinen on täällä tänään kanssamme kertomassa meille urastaan ja elämästään. Tämän keskustelun moderaattorina on johtokunnan neuvonantaja Mika Pösö. Mika on tehnyt pitkän uran Suomen Pankissa, Euroopan keskuspankissa ja kansainvälisen valuuttarahaston IMF:n johtokunnan jäsenenä. Annan nyt puheenvuoron Mikalle ja toivotan teille kaikille täällä paikan päällä Rahamuseossa oleville, webinaarilähetystä seuraaville ja nauhoitusta jälkeenpäin katsoville antoisaa Talouskirja nyt -tilaisuutta. Kiitos Mika, ole hyvä. Kiitos Marja ja tervetuloa minunkin puolestani tänne Rahamuseoon. Kirjan päähenkilö ei totisesti esittelyjä kaipaisi, mutta esittelen kuitenkin Sirkka Hämäläisen ja Jukka Ahosen ja Jarkko Vesikansa. Eli Sirkka Hämäläinen, kauppatieteiden tohtori, toimi, kuten Marja sanoi, Suomen Pankin pääjohtajana vuosina 1992-1998 ja Euroopan keskuspankin ensimmäisen johtokunnan ja neuvoston jäsenenä vuosina 1998 ja 2003. Ja kuten tiedetään, näissä tehtävissä ja myös muissa tehtävissä ennen näitä Sirkka on toiminut ensimmäisenä naisena. Jukka Ahonen tässä vieressä. On Pohjoismaisen investointipankin viestintäjohtaja ja kirjailija. Jukka työskenteli Sirkka Hämäläisen lähipiirissä Suomen Pankissa ja myös EKP:ssä, missä hän oli yksi ensimmäisistä suomalaisista työntekijöistä. Toinen kirjan kirjoittajista, Jarkko Vesikansa, on valtiotieteiden tohtori ja kustannusosakeyhtiö Otavan kustannuspäällikkö. Hän on lisäksi toiminut politiikan ja talouden toimittajana ja muun muassa kirjoittanut vuonna 2016 ilmestyneen Raimo Sailaksen elämänkerran.
vielä kerran lämpimästi tervetuloa. Koska aika tulee todennäköisesti loppumaan tänään kesken, niin pidemmittä puheitta lähdetään liikkeelle kirjan nimestä. Sirkka, olet urasi ajan ollut käytettävissä vaikeisiin tehtäviin ja tehtäviin, joissa naiset eivät ole toimineet ennen sinua. Kirjasta käy hyvin esille, että olet monesti joutunut käymään Jaakobin painia itsesi kanssa sen suhteen, uskallatko ottaa haasteen vastaan. Miksi sinun on ollut pakko uskaltaa? Tämä ensimmäinen kerta osuu silloin, kun oli valtiovarainministeriön kansantalousosaston ylijohtajan paikka oli auki ja Seppo Lindblom oli kehottanut minua hakemaan sitä. Ja siitä nousi sitten tämmöinen poliittinen kalabaliitti, että siellä oli pohdintaa siitä, että pitäisi olla jostakin muusta puolueesta tai että olisin tämmöinen näiden vuorineuvosten juoksutyttö, niin mä ilmoitin, että mä en tämmöiseen taisteluun halua lähteä. Niin Seppo Lindblom sanoi mulle, että älä tule sitten koskaan mulle sanomaan, että naiset ei pääse tässä yhteiskunnassa eteenpäin, jos et vertaa uskalla lähteä tähän kisaan. Ja sen jälkeen olen järjestelmällisesti aina katsonut tehtäväkseni vastata, että kyllä. Paitsi jos olisi sattumalta pyydetty pääjohtajaksi Euroopan keskuspankkiin, mitä ikinä en kyllä uskonut, että olisi, mutta sellaisiakin huhuja jossain vaiheessa oli, niin saatoin vakuuttaa kaikille, että siihen osaan sanoa ei. Siitä todellakin oli aikanaan spekulaatioita ja kirjassa mainitaan myös hyvistä neuvoista, joita sait ystäviltäsi. Jukka, Sirkalle on viimeisten 20 vuoden aikana toivotettu luistavaa kynää ja toivottu muistelmia. Mutta Sirkka ei pitkään ollut innostunut julkisesta elämänkerrasta. Olet ollut näissä keskusteluissa mukana alusta lähtien. Millainen prosessi tämän kirjan valmistuminen on ollut? No, tämä kirja lähti ehkä suurin piirtein noin melkein 7 vuotta sitten. Mä haastattelin Sirkkaa mun pankin tämmöisessä johtamisohjelmassa. Piti haastella entisiä esimiehiä. Ja tietenkin mä haastattelin Sirkkaa, kun mä olin Sirkan avustajana ollut Suomen Pankissa ennen kuin Sirkka siirtyi EKP:n johtokuntaan. Ja jotenkin silloin mä ymmärsin, että kyselin tämmöisestä uran käännekohdista, niin tosi selkeästi tuli semmoinen ajatus, että tässä on täysin poikkeuksellinen vaihe Suomen taloushistoriassa. Nyt ollaan varsinkin Rahamuseossa ja täällä on Suomen taloushistoriaa seinillä. Ja tämän reilun 10 vuoden aikana Sirkka oli täysin keskeinen päätöksentekijä. Ja Sirkka ei ollut tätä tarinaa vielä kertonut. Ja silloin mä kyllä Sirkkaa kehotin, että nyt kannattaisi alkaa vähän vakavammin tätä muistelmia kirjoitella ja harkita. Ja siinä me vähän mietittiinkin itse asiassa yhdessä tuon Pentti Forsmanin kanssa. Edesmenneen Pentti Forsmanin kanssa vähän juonittiin, että mitä se saattaisi olla. Mutta sitten aika pitkään kesti, että oikeastaan mä oletin, että tämä on ehkä vähän unohtunut tämä projekti. Mutta sitten jonkin ajan kuluttua sitten Sirkka pyysi mua kotinsa ja iski pöydälle semmoisen aikamoisen pinon tekstiä, ja mä katsoin, että tässä on ihan uskomaton aarre käsillä. Sirkka oli hyvin yksityiskohtaisesti alkanut käydä läpi tämmöisiä, siinä taisi olla pääjohtaja kautta ainakin siinä vaiheessa. Sitten me sovittiin, että me otetaan yhteyttä Jarkko Vesikansaan, joka esiteltiin jo, ja siitä se lähti sitten se. Jos mä sen verran saan tähän täsmentää, että mä olin kirjoitellut kyllä jo lapsille ja lapsenlapsille ihan, halusin myös ihan sitä omaa perhetaustaan ja lapsuuttani historiaa, koska mä katson, että se on niin historia, että nuoriso ei tiedä, mitä on ollut sodan aika tai sodan jälkeinen aika. Ja mä olin päässyt siinä vaiheessa siihen Suomen pankkivaiheeseen, mutta se oli semmoista tekstiä, joka ei todellakaan ollut tarkoitettu julkisuuteen, eikä olisi ollut mahdollista panna julkisuutta. Ehkä semmoinen lisäys, että jos miettii sitä suurteen 7 vuoden takasta haastattelua, niin siinä nousi tämä sama teema esille. Mä muistan tämän Seppo Lindblomin lauseen, jonka otit siinä esille. Hyvä.
Seuraava kysymys menee Jarkolle. Jarkko, sä oot toiminut sekä toimittajana, tutkijana, kustantajana että kirjailijana. Ja olet erikoistunut poliittiseen historiaan. Mikä on pakko uskaltaa teoksen tärkein anti historian kirjoitukseen ja mistä itse yllätyit? Kiitos. No, tässä on tietenkin paljon uusia näkökulmia historiaan ja kyllä voi vielä kiittää Sirkkaa, että hän on tehnyt aivan ainutlaatuisen työn käymällä läpi sitä omaa historiansa ja antamalla meille sitten käyttöoikeudet vielä kaikenlaiseen materiaaliin, mitä hänellä on paljon ollut. Tietenkin tässä on valottaa omalla, yksi osa-alue on tämä naisen aseman kehitys. Sitähän tämä pitkässä kaaressa valottaa todella kiinnostavalla tavalla. Samoin monia keskeisiä talouspolitiikan vaiheita, mutta ehkä sieltä voisi nostaa esiin, kun viittasit jo alussa tähän 90-luvun alun lamaan, niin siihen liittyen tämän kehityksen, joka sinne suuntaan vietti, eli tämä 80-luku ja miltä se näytti keskeisessä tehtävässä Suomen Pankissa toimineen henkilön kautta tämä valmistelu ja rahamarkkinoiden vapauttaminen ja kysymykset kiinteästä valuuttakurssista kontra joustavasta ja kaikki nämä, että mitä siinä ja uudistustarpeista pankkilainsäädännössä ja kaikki, että minkälainen tämä oli tämä suhde valmistelukoneiston, pankin päätöksentekijöiden, sitten hallituksen ja muiden ja poliittisen järjestelmän kanssa. Että siitä tämä antaa minusta hyvin, hyvin mielenkiintoisen kuvan, missä on paljonkin pureksittavaa. Kiitos. Sirkka, keskuspankin itsenäisyys on asia, joka ajoittain nousee esille, varsinkin kun keskuspankit joutuvat kiristämään rahapolitiikkaansa. Sinä olet nähnyt ajan, jolloin keskuspankilla, ja siis keskuspankin sisältä, jolloin keskuspankilla ei ollut riittävästi itsenäisyyttä kiristää rahapolitiikkaa. Esimerkiksi 60- ja 70-luvulla pankkivaltuusto ei nostanut peruskorkoa, vaikka Suomen Pankin johtokunta niin esitti. Kun katsot vuodesta 1961 alkanutta keskuspankkiuraasi, milloin Suomen Pankki saavutti riittävästi itsenäisen aseman toteuttaa rahapolitiikkaa tehokkaasti? Itse asiassa minusta Suomen Pankki saavutti sen vasta vähän ennen kuin liityttiin Euroopan keskuspankkiin, eli yhteiseen rahaan. Koska säännöstelyaikana voi sanoa, että valuuttakurssipolitiikka oli, niin kuin se oli itse asiassa koko ajan Suomessa siihen Eurooppaan yhteiseen rahaan liittymiseen asti. Se oli hallituksen käsissä oleva asia. Meillä oli kiinteä valuuttakurssi ja sitä ei voitu käyttää niin kuin rahapolitiikan välineenä, niin kuin se on nyt se vapaiden pääomaliikkeiden aikana. Sehän on semmoinen, että joko tai jos on kelluva kurssi, niin se ikään kuin vaikuttaa kuitenkin siihen rahapolitiikan kokonaisuuteen. Mutta varsinaisesti sanoisin, että se itsenäisyys tuli sitten siinä vaiheessa, kun tuli vapaat rahoitusmarkkinat. Suomen Pankki saattoi käyttää päiväluottokorkoja, siis näitä lyhyitä korkoja. Peruskorolla ei enää ollut kauhean suurta vaikutusta eikä merkitystä. Mutta se kaikki oli vasta 90-luvulla ja 90-luvulla sitten siirryttiin euron osaksi. Tai liityttiin ensin siihen ERM-järjestelmään, joka edellytti jo ihan yhteistä samaa rahapolitiikkaa kuin muuallakin. Kun katsot nykymenoa, onko tämä turvattu asiantila vai näetkö uhkia tässä suhteessa? No, minusta ensinnäkin on niin, että rahapolitiikka siinä mielessä sillä ei ole ihan täyttä itsenäisyyttä, että sinnehän kaatuu kaikki ne virheet, mitä tehdään muussa talouspolitiikassa. Että rahapolitiikka joutuu reagoimaan sitten niihin ongelmiin, joita oli silloin säännöstelyn aikana ja se on nyt jo vapaiden rahoitusmarkkinoiden aikana. Mutta nythän keskuspankit on suhteellisen itsenäisiä. Ne on hyvin itsenäisiä ja niillä on vain tämä kiinteän tai matalan inflaation tavoite.
silloin aikoinaan, kun keskuspankki oli 60-70-luvulla, niin sillähän oli tavattoman paljon muitakin ihan rakennepoliittisia tavoitteita, lähinnä valuutan säännöstelyn kautta. Nyt on uhataan paljon sillä, että rahapolitiikkaa keskuspankkien pitäisi saada enemmän taas julkisen sektorin poliitikkojen päätöksenteon alaiseksi, mutta kyllä minusta se on ihan ehdoton edellytys uskottavuudelle. Jos katsotaan, että siinä vaiheessa, kun maat liittyivät yhteiseen rahaan 98, niin oli, tai ensin tähän ERM-järjestelmään, kuinka nopeasti ja helposti kaikissa maissa inflaatio vakautui. Ja se oli hyvin pitkälle tämmöinen odotustekijä. Ja minusta esimerkiksi Turkin keskuspankin, sen jälkeen kun Turkin keskuspankki on joutunut poliittisen päätöksenteon kohteeksi, niin inflaatio pamahti moninkertaiseksi siellä. Nämä on hyviä esimerkkejä keskuspankin riippumattomuuden tärkeydestä. Viittasit säännöstelyyn ja siemenet 90-luvun lamaan kylvettiin 80-luvulla rahoitusmarkkinoiden vapauttamisessa. Kirjasta ilmenee, että vapauttaminen ei edennyt optimaalisesti. Poliittisen johdon ja Suomen Pankin työjako ei ollut ehkä ihan täysin selvä, ja talouspolitiikan koordinaatio ei toiminut. Sirkka, mikä oli Suomen Pankin vaikuttavuus 80-luvulla? Oliko niin, että pankin varoitukset kuultiin, mutta niitä ei kuunneltu? Ja oliko Suomen Pankki liian varovainen kertomaan, että rahapolitiikan itsenäisyys oli kiinteällä valuuttakurssilla itse asiassa heikkoa ja heikompaa kuin yleisesti nähtiin? Kyllä mä luulen, että se virhettä oli hyvin pitkälti molemmilla tahoilla. Kyllä Suomen Pankin asiantuntijat ehdottivat jo 80-luvun alussa ihan taisi olla jopa peräti vuonna 80, että pitäisi siirtyä, ensinnäkin silloin puhuttiin revalvaatiosta ja hallituksen taholta oli tullut ehdotuksia, tai virkamiesten taholta revalvaatiosta, niin Suomen Pankin asiantuntijat, keskuspankkipoliittinen työryhmä, joka oli tämmöinen elin, joka teki näitä esityksiä, ehdotti, että tähän voitaisiin revalvoida ja sen jälkeen siirtyä joustavampaan valuuttakurssiin. Se ei johtokunnassa saanut kovin suurta kannatusta ja on hyvin helppo nähdä, että sillä ei olisi ollut mahdollisuuksia edetä eteenpäin, koska meillä oli niin syvällä tämä kiinteä valuuttakurssin tavoite. Ja presidentti Koivisto, joka silloin aikaisemmin oli hallituksessa sitä ajamassa, niin myös presidenttinä piti hyvin tarkkaan huolen siitä, että valuuttakurssi, kiinteä valuuttakurssi ja hyvin kapeat rajat keskuspankille, ne kuuluvat hallituksen päätettäviin asioihin ja Suomen Pankille kuuluu rahapolitiikka. Se oli erittäin hyvä periaate säännöstelyaikana, mutta ei se toiminut enää kelluvien tai vapaiden pääomaliikkeiden olosuhteissa. Mutta vapauttaminen se ei tapahtunut koordinoidusti. Olisi tarvittu merkittäviä lainsäädännöllisiä muutoksia. Kaikkein tärkein oli pankkilainsäädäntö, jota 80-luvun alusta lähtien Markku Puntilan johdolla varsinkin niin hyvin tarmokkaasti ajettiin sen uusimista, mutta se toteutui vasta vuonna 1991 ja silloinkin ulkoisesta paineesta, kansainvälisestä paineesta. Ja se oli välttämätön ja väistämätön. Toinen oli verolainsäädäntö, joka sai aikaan sen, että talletuskorot oli säännöstelty ja luottokoroista korkopolitiikalla ei ollut tehoa, kun korkokulut oli vähennyskelpoisia. Voisi ehkä täydetään sen verran tosiaan, että kyllähän tätä aika jälkeenkäteen aika oikean osuneita varoitteluja kuului. Sirkkakin sanoi niitä ulos vaikka tästä luotonannon rajusta kasvusta kasvun lopulle ja monista muistakin teemoista. Ja sitten tämä valuuttakurssin joustavoittaminenkin asia oli pankin sisällä esillä, mutta niin kuin Sirkka sanoi, se ei johtanut mihinkään ratkaisuihin, että tavallaan ehkä tämä suuri teema, että miten
ei koske pelkästään niin kuin rahapolitiikkaa, että miten tällaiset varoitukset ja asiantuntijoiden havainnot, miten ne kanavoitus tehokkaammin sitten päätöksentekoon, niin tässä on varmaan tällainen ikiaikainen tavallaan teema, minkä tämä keissi nostaa omalla tavallaan esiin. Sitten minusta on hyvä muistaa myös, että kyllä silloin niin kun IMF esimerkiksi, niin sehän rakentui kiinteille valuuttakursseille, joita saatettiin sitten aina silloin tällöin niin kun tarvittaessa muuttaa. Mutta ei kansainvälisestikään puhuttu kelluvista kursseista, varsinkaan pienempien valuuttojen kesken. Isommat dollarihan on aina ollut, tai ei nyt aina, mutta kuitenkin tuossa vaiheessa oli jo dollari ja monet muut valuutat oli niin kuin liikkuvampia. Kirjassa kuvataan kyllä hyvin ja se on mielenkiintoista nähdä, kuinka vilkasta se keskustelu Suomen Pankin sisällä oli tästä valuuttakurssin joustavuuden lisäämisestä. Ja niin kuin sanoit, niin Markku Puntila ja Kari Narsin johdolla tuotiin 80-luvun alussa johtokuntaan esityksiä. Matti Vanhalan johdolla 87 suosituksia. Jonni Åkerholm oli silloin valuuttapolitiikan osaston päällikkönä. Mutta ne keskustelut jäi sinne pankin sisälle. Ja pankkivaltuusto silloin näki, että niiden eteenpäin vieminen ei ollut perusteltua. Joo, siellä oli jopa niin, että kun jossakin vaiheessa olisi haluttu vähän laajentaa näitä kiinteän valuuttakurssin vallitessa niitä vaihteluvälirajoja, joka olisi jo antanut jotain joustavuutta, niin se torpattiin sekä pankkivaltuustossa että presidentti ei pitänyt katsoa, että silloin puututaan tähän hallituksen ja Suomen Pankin väliseen niin kuin valtaoikeusasetelmaan. Huomasin muuten, Suomen Pankissa oli myös tutkija Urho Lempinen, joka ajoi tämmöistä kelluviin kursseihin siirtymistä. Ja mä huomasin ja kuriositeettina, että mä löysin yhden vanhan kauppalehden artikkelin, jossa olin itse asiassa kesällä 92 haastatellut Urho Lempistä. Mä olin painanut unohduksiin ja siinä haastattelussa hän toi aika voimakkaasti esille näitä. Joo. Se oli sikäli mielenkiintoinen, että tavallaan pankista ulos on tullut ainoana tämä just Urho Lempisen näkemys, että kun hän ehdotti kelluvaa valuuttakurssia. Hän teki siitä esityksen, lähetti henkilökohtaisen muistion hallitukselle johtokunnalle 86 marraskuussa, jolloin tämä keskuspankkipoliittinen työryhmä oli sisäisesti työskentelemässä, just tämän, jonka Matti Vanhala sitten toi, tai valuuttapolitiikan osasto, jonka Matti Vanhala toi sitten pitkien pohdiskelujen ja hiomisten jälkeen niin helmikuussa johtokuntaan. Kyllä. Tuosta 80-luvusta vielä itse asiassa Jarkolle kysymys, kun olet perehtynyt valtiovarainministeriön ja Suomen Pankin toimintaan, niin oliko Suomen Pankilla 80-luvulla liian paljon vai liian vähän valtaa? Niin, kenellä se valta oli. Ehkä senkin, no sanotaan tietyissä asioissa liikkumavara oli aika pieni. Ja tietenkin kirjassa tuodaan sitä esiin, että miten tavallaan olisi voitu ehkä paremmin kommunikoida sitten poliittisten päätöksentekijöiden suuntaan tiettyjä asioita. Että ja ehkä se tragedia oli myös siinä, että monet olettivat, että Suomen Pankki on se viimekätinen vastaaja ja että vaikutusvaltaa on paljon ja niin kuin on tullut esiin, niin sitten kuitenkin tämä rahapolitiikan itsenäisyys oli merkittävästi kansainvälistyneessä ympäristössä kaventunut, että ehkä mä jotenkin itse katsoisin tältä kannalta, että missä oletettiin sen vallan ja vastuun oikein majailevan, niin siitä oli jonkun verran selvästi epäselvyyttä. Tietenkin siihen vaikutti varmaan sekin, että valtiovarainministeriönkin asema oli vahvistunut tältä pitkällä linjalla sieltä 70-luvulta lähtien, että tavallaan. Ja sitten tietenkin liikepankkien iso valta vaikutti siihen koko asetelmaan myös sitten merkittävästi. Sen verran ihan täydennyksenä, että kyllä se aika ilmeistä oli. Siis kyllähän niitä keskusteluja käytiin Suomen Pankin ja varsinkin valtiovarainministeriön virkamiesten kanssa. Ja se sanoma, joka sieltä tuli juuri tästä, että tarvittaisiin näitä muutoksia ja pitäisi
pitäisi saada enemmän liikkumavaraa, niin se oli kategorisesti, että poliittisesti se ei ole mahdollista. Et mä väitän, että vaikka Suomen Pankki ja Suomen Pankin johto olisi ollut paljon aktiivisempi kuin mitä se oli, se tavallaan niin kuin sopeutui siihen ympäristöön myös, mutta kyllä en usko, että ne olisi poliittisesti mennyt läpi. Ne oli niin suuria muutoksia. Se on vähän sama kuin mitä eletään nyt, että meillä on edessä ihan valtavia pitkän aikavälin muutoksia, mutta ei niihin tällä hetkellä kauheasti ole valmiutta. Ne merkitsisi niin suuria muutoksia tämänhetkiseen tilanteeseen, että lyhyellä aikavälillä niihin ei olla valmiita. Pysytään valuuttakurssiasioissa vielä hetki. Ja jos 80-luvun lopussa ja 90-luvun alussa Suomen Pankki ei nähnyt perusteita markan ulkoisen arvon joustavuuden lisäämiseksi, niin vuonna 1996 pankki jarrutteli markan kytkemistä ERM-järjestelmään. Ja kahden vuoden ERM-jäsenyyshän oli edellytys päästä mukaan, joidenkin mukaan edellytys päästä mukaan euroon ensimmäisten joukossa. Ja hallitus pääministeri Lipposen johdolla olisi toivonut nopeampaa liittymistä ERMiin. Tämä tulee kirjassa hyvin esille. Sirkka, miksi Suomen Pankki ei tehnyt aloitetta ERM-kytkennästä aiemmin? Se oli sikäli tämmöinen mielenkiintoinen paineinen tilanne. Suomen Pankissa oli jonkun verran tämmöistä asennetta myös hyvin rajatusti, että yleensä ERMiin meneminen ja EU- tai yhteiseen rahaan meneminen ei ole välttämättä hyvä ajatus. Mutta kyllä aika yksiselitteistä oli se, että johtokunta hyvin yksimielisesti ihan ehkä jo, Matti Vanhala oli ehkä vähän kriittisempi, oli sitä mieltä, että hallitus päättää tämmöisestä asiasta ja Suomen Pankki noudattaa sitä. Mutta siihen ajoitukseen oli kaksi selvää syytä. Ensinnäkin me oltiin niin vahvasti koettu ne myllerrykset, jotka hyvin pitkälle sitten kaikki, mikä talouspolitiikassa epäonnistuu, niin se viime kädessä kumuloituu sinne rahapolitiikan kentälle silloin, kun on oma rahapolitiikka. Ja ei haluttu, että ajaudutaan semmoiseen epäluottamustilanteeseen, spekulaatioihin, jotka olisivat viimeistään tyrmänneet sitten sen mahdollisuuden liittyä euroon. Keväällä, jolloin hallitus olisi halunnut toukokuun alussa tai toukokesäkuun vaihteessa, että olisi liitetty ERMiin, niin silloin ei ollut mitään tietoa seuraavan vuoden budjettipolitiikasta, ei ollut tuloratkaisuja, ei ollut yhtään selvää, että onko eduskunta, onko yhteiskunnassa riittävän vahva tämmöinen poliittinen sitoutuminen tähän. Ja nämä viestit tuli vähän erilaisia. Komission taholta tuli viestiä hallituksen edustajille, että se 2 vuotta on ehdoton raja. Keskuspankkien puolella, jotka olivat laatineet tämän sopimuksen, niin sieltä tuli selvä viesti, että paljon tärkeämpää on se vakaus, että on osoitettu, että ollaan pysyvästi tultu tämmöiselle vakaalle linjalle, plus sitten tämä selkeä poliittinen sitoutuminen, laaja-alainen sitoutuminen. Ei yksin pääministeri ja valtiovarainministeri, jotka oli hyvin selvästi sitoutuneet silloin. Tämä oli niin kuin se, siinä ei ollut vähintäkään, pienintäkään mielipideeroa siitä lopputuloksesta, enemmän ihan vain ajoituksesta. Ja tämä tulee kirjassa hyvin esille, sinun näkemyksesi EMUun liittymisestä. Joo, minä olen ollut ihan alusta asti kaikkien niiden taistelujen jälkeen, joita vakauden saavuttamiseksi jouduttiin tekemään, niin olin sitä mieltä, että euroon liittyminen on ihan ehdottomasti Suomen etu. Palataan vielä niihin 90-luvun alun myllerryksiin, niin silloinhan tapahtui lyhyessä ajassa hyvin paljon. Markka kytkettiin EKUun kesäkuussa 1991, Skopin haltuunotto syyskuussa, devalvaatio joulukuussa ja sinun noususi johtokunnan jäseneksi. Tammikuussa 1992 sait nimityksen pankkityöryhmän puheenjohtajaksi, huhtikuussa nimitys Suomen Pankin pääjohtajaksi ja syyskuussa 92 markan kellutus. Tämä kaikki 15 kuukauden sisään. Ja tämä kirjan prologi kuvaa hyvin sitä tunnelmaa, että näiden jälkeen, se 93 keväällä, semmoinen epätoivo, kun käännettä taloudessa ei tapahtunut. Kuinka lähellä oltiin sitä, että IMF:n apuun oltaisiin jouduttu turvautumaan todella?
Se oli mielenkiintoinen tilanne. Meillähän oli valuuttavaranto miinuksella ja valuuttavaranto, jotkut ekonomistit väittivät, että Suomen Pankilla valuuttavaranto on itse tarkoitus. Sehän on indikaatio siitä, että talouteen ei tule rahaa ja että ollaan katastrofin partaalla. Ja tuo kaikki keskustelu oli ihan hyvä, että siinä julkisuudessa keskusteltiin IMF:n mukaan tulosta, mutta oli ihan selvää, että IMF:ää siinä ei kaivattu, eikä IMF olisi tullut apuun, koska silloinen IMF:n pääjohtaja tai toimitusjohtaja Michael Kamdisyy, hän vieraili Suomessa ja hän totesi, että Suomen hallitus ja keskuspankki tekee kaiken, minkä IMF vaatisi. Ja rahoitusta ei olisi varmaan sen enempää tullut IMF:ltä kuin mitä meillä oli sopimuksia BIS:in Bank of International Settlementista. Saatiin luottorajoja ja pohjoismaiset keskuspankit tukivat tämmöisillä luotoilla. Vaan kysymys oli siitä, että jos ei talous ala toipua ja niin kuin toimia, niin ei loputtomiin voida lainata ulkomailta, jos ei ulkomaisilla rahoittajilla ole luottamusta Suomeen. Silloin siellä valmisteltiin valtiovarainministeriön ja Suomen Pankin yhteistyönä poikkeuslainsäädäntöä, kriisilainsäädäntöä, joka olisi merkinnyt suurin piirtein sotaolosuhteissa voimassa olleen lainsäädännön käyttöönottoon, tuonnin säännöstelyä, hinta- ja palkkasäännöstelyä, pääoman viennin säännöstelyä, koska ei siinä tarvittu enää mitään korkosäännöstelyä eikä pääoman tuonnin säännöstelyä, koska pääoma ei tullut maahan. Kukaan ei halunnut rahoittaa Suomen kaltaista maata. Valtiohan sai silloin rahaa, mutta yksityisellä puolella alkoi olla jo ihan merkittävä ongelma. Mutta sitten tämä todella kääntyi yhtäkkiä ja siinä oli kyllä laivakaupat oli Martin Saarikangas saattoi tulla sitten yhtenä päivänä ja kertoa, että on tehnyt valtavan kaupan ja sieltä alkoi niin kuin pääomaa tulla maahan sitä kautta. Siinä se käänne tapahtui. Miltä se käänne tuntui sinusta? Tosiaan valuutta alkoi virrata maahan. Alkoi kasvu ja kasvu alkoi, siis koska sehän ei se pelkkä valuutta eritä, vaan se, että talous alkoi kääntyä nousuun. Työttömyys pysyi jonkin verran korkealla, mutta kuinka helpottunut oli? No totta kai se oli helpottava, koska siinä alkoi olla kaikki välineet loppu. Ei siinä niin kuin, ja kyllähän se hallitus siinä nyt vähintäänkin oli vielä kovemmillaan. Hallitus on kuitenkin viime kädessä vastuussa koko maan taloudesta. Sitten pankin sisällä, niin kuinka isona epäonnistumisena vakaamarkan politiikan päättyminen tällä yllättäen niin koettiin? Kuinka se koettiin siellä Suomen Pankissa ja miten sinun tuli huomioida tämä johtamisessa ja organisaation kehittämisessä? Oliko tämä relevantti kysymys silloin? Mä sanoisin, että ei se ollut mikään arvovaltakysymys Suomelle, se oli Suomen Pankille. Se oli katastrofi Suomelle. Koska tiedettiin, että kun siitä joudutaan luopumaan, sehän oli kierre, jossa kun devalvoitiin, niin sillä luotiin aina uudet odotukset seuraavasta devalvaatiosta. Sehän oli ollut tapa palauttaa tulonjako takaisin, kun aina inflaation ja suurin piirtein kaikki pellit auki, niin sillä saatiin inflaatio kiihtymään. Ja kun inflaatio kiihtyi, niin kilpailukyky hävisi. Siitä tuli tämmöinen automaatti ja ne odotukset, luottamuksen menettäminen sekä kotimaassa että ulkomaisten toimijoiden luottamuksen menettäminen johti aina näihin odotuksiin. Ja tiedettiin, että kun joudutaan, jos vielä kerran devalvoidaan, niin ne odotukset pahenee entisestään ja sitten kun päästettiin kellumaan, niin siinähän tämä valuuttakurssi heikkeni aivan merkittävästi ja siinä vaiheessa oli vielä se, että oli niin valtava määrä näitä kotimarkkinayrityksiä, kotimarkkinoilla toimivia yrityksiä, joilla ei ollut minkäänlaisia vientituloja, ne oli ottaneet valuuttamääräisiä lainoja. Niin kun ne 40% markan arvo heikkeni, niin lainat nousi 40%. Mennään ajassa eteenpäin. Sirkka, olit ollut Suomen Pankin pääjohtaja noin 6 vuotta, kun siirryit EKP-johtokunnan jäseneksi. Olit ollut pitkään niin sanotusti organisaation ykkönen. Yhtäkkiä olit EKP-johtokunnan
niin sanottu rivijäsen, ja työskentelit ensimmäistä kertaa kansainvälisessä työympäristössä, niin kuin vakituisesti. Toki olit ollut kansainvälisessä yhteistyössä pitkään. Miltä tämä muutos ja työskentely uudessa ympäristössä tuntui? No ensinnäkin se oli tietysti valtavan innostava haaste, mutta kyllähän se oli todella niin kuin ensimmäinen kerta oikein totisesti epämukavuusalueella. Ensinnäkin, kun Suomi oli pieni maa, meillähän oli kansainvälisesti katsoen hyvin edistyneet maksujärjestelmät, kaikki tämmöistä, mutta eihän Suomen kokoista maata, joka vastasi vähän toista prosenttia, korkeintaan 1,5% siitä kokonaiskentästä, niin ei pienen maan edustajaa nyt kauheasti kuunneltu. Siellä oli suuret maat, Saksa, Italia, Espanja, Ranska, joilla oli paljon suurempi paino. Plus sen lisäksi niin heillä oli hyvin vahvasti kansainvälisesti orientoituneet nämä edustajat, joilla oli sekä kanttia että egoa toimia kunnolla vahvasti. Jukka, sinäkin työskentelit EKP:ssä Frankfurtissa, kun euro laskettiin valuuttana liikkeelle. Mikä on pakko uskaltaa -teoksen tärkein anti tästä näkökulmasta? Ja mistä Sirkan kirjaamista muistoista, joihin viittasit euron ensivuosilta, itse yllätyit? No se koko EKP:n perustaminen oli tietenkin kiinnostava. Ja kyllähän tuossa kirjassa tulee selvästi esille se, että EKP oli ikään kuin niin lähellä tällaista startuppia kuin keskuspankkimaailmassa ylipäätänsä voi olla. Keskuspankki on vakauden tyyssiö, ja kuitenkin rakennettiin uutta rahaa Eurooppaa, 11 maata siirtyi siihen. Niin kyllä tässä kirjassa mun mielestä aika lailla tuodaan esille se, että silloin kyllä tehtiin töitä kaikki niin kuin hereillä ollut aika käytännössä ne ensimmäiset kuukaudet. Et se oli kyllä vaikka sitä oli valmisteltu etukäteen, niin siitä huolimatta, jos mä ajattelin ihan viestintää, niin se kiinnostus EKP:tä kohtaan oli niin kuin aivan niin kuin valtava. Sen mä muistan sen 22. päivä joulukuuta, kun EKP-neuvosto teki ensimmäisen korkopäätöksen, että mitkä on sitten nämä markkinaoperaatiot korko tammikuun alusta lähtien, se oli 3%. Se on jäänyt mieleen se hetki. Se oli varmaan ensimmäinen kerta, kun EKP:stä tuli sitten telekonferenssissa kerrottiin korot. Mä itse asiassa luin sen uutistoimistoille sen viestin mun italialaisen kollega Andrea Zizzolan kanssa. Mutta kyllä se anti on se, että siinä hyvin avoimesti Sirkka tuo esiin se, että minkälaista sen rahan, uuden eurooppalaisen rahan rakentaminen oli. Se on kyllä se anti minusta. Se mikä on mielenkiintoista, että vieläkin näkee kommentteja, että kun se on nyt niin nuori keskuspankki, niin sehän voi tehdä virheitäkin. Pitäisi koko ajan muistaa, että minkälainen joukko siellä on ollut niitä päätöksiä tekemässä. Saksan keskuspankki, Ranskan keskuspankki, siis eihän se tyhjästä lähtenyt. Sehän koottiin olemassa olevista ja siitä tuli erittäin merkittävä Yhdysvaltain, Fedin ja Japanin keskuspankin, ne kolme tärkeintä silloin. Nythän tilanne koko ajan vähän elää eteenpäin, mutta joka tapauksessa ihan keskeinen maailmanluokan keskuspankki. Et se ei muuttanut vaan kansallisia suomalaisia olosuhteita tai eurooppalaisia. Se muutti koko kansainvälistä rahoitusmarkkinajärjestelmää. Ja senhän piti toimia heti 99 alusta. Että poliittisia päätöksiä on helppo tehdä, mutta Sirkkahan oli siinä etulinjassa, koska Sirkka vastasi markkinaoperaatioista. Niiden piti toimia. Mutta täytyy todella muistaa, että siinä oli tehty 5 vuotta töitä etukäteen. Siis siellä oli kaikki kansalliset keskuspankit, ja eikä yksin keskuspankit, siihen on kaikki talousyksiköt, pankkijärjestelmä koko euroalueella, kaikki talousyksiköt. Ne oli kaikki joutuneet jo sopeutumaan näihin järjestelmiin. Ne oli tietenkin, niissä oli kehittämisen varaa, ja niitä on koko ajan kehitetty sitten edelleen, mutta ne oli toimintakykyisiä silloin siitä ensimmäisestä päivästä lähtien. Nyt 25 vuotta euron synnyn ja EKP:n käynnistämisen jälkeen. Millä mielellä tänään katsot euroa ja EKP:tä?
jotka palvelevat tänään 20 valtiota ja taitaa olla 345 miljoonaa ihmistä, mitä nämä EKP palvelee ja missä euro on käytössä. Millä mielellä katsot tänään? Kyllä se on, minusta se on vaikuttava asia ja uskon, että siihen tulee koko ajan lisää. Mielenkiintoinen tilanne on Ruotsissa, että Ruotsihan jäi ulkopuolelle ja nyt kokee niitä asioita, jonka takia Suomi, esimerkiksi itse pidin hyvin tärkeänä, että Suomi liittyy. Pieni maa, pieni valuutta ja valtavat kansainväliset valuuttavirrat, jos niissä on hyvin paljon tämmöistä spekulatiivista, niin ne heiluttelee sitä valuuttaa siinä määrin, että on hyvin turha puhua itsenäisestä rahapolitiikasta. Varsinkaan kun Ruotsikaan ei ole, sen korkopolitiikka ei ole juurikaan poikennut eurooppalaisesta, ehkä vähän ajoituksen suhteen, mutta ei muuten. Minusta se on ollut hieno projekti ja se koko ajan vahvistuu ja paranee ja kehittyy. Nyt siihen tarvitaan edelleenkin paljon kehittämistä, eli koko tämä rahoitusmarkkinoiden ja laajassa mielessä rahoitusmarkkinoiden, ei vaan pankkijärjestelmän homogenisoiminen. Ja sitähän nyt tämä pankkitarkastus, joka on osittain keskitettyä, niin se on hyvä esimerkki siitä, miten edetään. Tähän pankkivalvontaan liittyen, niin siis finanssikriisin jälkeen Eurooppaan perustettiin yhteinen pankkivalvonta ja se päätettiin sijoittaa EKP:hen. Ja Sirkka, tulit nimitetyksi yhteisen pankkivalvontamekanismin ensimmäiseen johtokuntaan EKP:n edustajaksi vuonna 2014. Eli 11 vuotta sen jälkeen, kun eläköidyit EKP:n johtokunnasta, kai näin voi sanoa. Tämä ei ollut mikään jäähdyttelyvirka. Mikä sai sinut palaamaan ja lähtemään leikkiin vielä 74-vuotiaana? Sekä se ei ollut varsinainen johtokunta. Meitä oli 5 Euroopan keskuspankin edustajaa siinä pankkivalvontakomiteassa, jossa oli jokaisen kansallisen pankkivalvojan edustaja ja keskuspankin edustaja. Monissa maissa se oli sama edustaja, mutta on maita, joissa pankkivalvonta ei ole mitenkään keskuspankin yhteydessä. Täytyy sanoa, että varmaan se keskeinen motiivi oli se, että oli niin kauhean imarreltu, kun mua kysyttiin sinne, että en osannut sanoa ei. Ja olihan se mielenkiintoinen, se oli hirveän mielenkiintoista jatkoa. Marja oli siellä paljon mukana silloin Suomen edustajana rahoitusvalvonnan puolella. Ja se työ oli hurjan mielenkiintoista, mutta kyllä, mehän en ollut koko sitä 3 vuoden kautta, joka mulle oli alun perin olin niin kuin sopinut, koska ihan terveellisistä syistä jätin sitten sen aikaisemmin. Ja myös siksi, että ei ihan jaksanut enää sitä samaa. Et kun se ensimmäinen yhteisen rahapolitiikan käynnistäminen, niin se oli jo aikamoista niin kuin yhteen hitsaamista, kansallisten erilaisten näkemysten yhdistämistä, joka kuitenkin oli helpompaa, kun keskuspankit oli tehnyt sitä vuosikymmeniä. Mutta tämä oli kyllä, Marja voi varmaan kertoa myös omalta osalta, että se oli aika paljon riitaisempaa puuhaa, eikä ihan jaksanut enää siihen. Oli siellä sitten muita vähän organisatorisiakin kysymyksiä, että joista sitten kirjoitin aikoinaan silloin silloiselle pääjohtajalle Mario Draghille muistion, jonka mukaan ehkä siellä on vähän muutettu näitä järjestelmiä. Hyvä. Mennään hieman ajassa vielä taaksepäin ja itse asiassa Jarkolle kysymys. Olet nyt ollut kirjoittamassa sekä Sirkka Hämäläisestä että Raimo Sailaksesta elämän kerran. Olivatko Sailas ja Hämäläinen Suomen vaikutusvaltaisimmat virkamiehet 90-luvun puolivälissä? No, ainakin hyvin lähellä sitä. Kyllä he oli tietenkin myös, millaisen aseman he tavallaan saivat. Ja tietenkin se on, että löytyykö sitä aina miettiä, että löytyykö
onko myöhemmin aika tarjonnut vastaavia hahmoja, ehkä vähemmässä määrin, jotka ovat tavallaan tehneet tällaisen pitkän uran tietyssä instituutiossa ja ollut monissa vaiheissa, kun Suomea on uudistettu, niin tietenkin se on niin kuin heille jo tämä pitkä kokemushistoria sitten, ja sitten kun tulee tällainen kriisi, niin jokuhan siinä sitten tietyn aseman ansaa, ja se oli se 90-luvun alku tietenkin nosti tiettyjä hahmoja esiin, että VM:n puolella Sailas ja Erkki Virtanen ja sitten Suomen Pankissa Sirkka. Mä haluaisin kyllä tähän sanoa, että kellään ei ole yksinään valtaa mihinkään. Ensinnäkin jokainen päätöksentekijä on erittäin riippuvainen siitä asiantuntijajoukosta, joka valmistelee. Ja Suomen Pankissa se on erityisen tärkeä. Siellä on ollut aivan loistava asiantuntija, että siellä on niitä edelleenkin, koska siihen on aina panostettu. Sitten jokainen päätöksentekijä, siis ei kukaan tee päätöksiä Suomen taloudessa yksinään. Se vaatii just tätä koordinaatiota. Hallitus, keskuspankki, kaikki. Esimerkiksi Suomen Pankissa oli pankkivaltuusto lainsäädännön mukaan, joka oli mukana. Se on hyvin monipolvinen se päätöksenteon valmistelu ja hyvin monipolvinen se lopullinen päätös. Kellään ei ole kauhean paljon valtaa yksinään. Sitäkin on koettu kirjassa, nimenomaan Sirkka tätä painotti, että tuodaan myös sitä esiin, että tämä on tiimityötä, niin kuin on tietenkin, mutta totta kai se on myös taitoa niin, että ketkä osaavat sitä tiimiä käyttää, sitä tiimin osaamista, ja sitä epäilemättä Sirkka on myös osannut sitä. Niin, ja sitten kuka lopulta kantaa vastuun. Tasa-arvokysymyksiä ei tietenkään voi sivuuttaa, kun käsitellään uraasi. Mielenkiintoinen kirjassa oli lyhyt kohta, kun olit ehdolla EKP:n johtokuntaa ja Matti Vanhalaa häiritsi naisnäkökulman korostuminen perusteena nimitykselle EKP:n johtokuntaa. Hän totta kai tarkoitti tällä sitä, että ammattitaitosi yksistään riitti siihen. Ajatellaan sukupuolen merkityksestä urasi kohdalla mitä tahansa. Olet joka tapauksessa valinnoillasi ja urallasi laajentanut käsitystä siitä, missä tehtävissä nainen voi toimia. Minkä ohjeen antaisit nuorille naisille omien kokemustesi pohjalta? Ja tässä ajattelen myös omia tyttäriä. Ensinnäkin on hyväksyttävä se, että asenteet on niin syvällä ja tämmöiset, että ihan tuommoinen kauhea defensiivisyys ei välttämättä kovin paljon vie asioita eteenpäin. Niitä asenteita on miehillä, niitä asenteita on naisilla ja niistä ei, ne muuttuu vuosisatojen kuluessa. Ja toinen on se, että jokainen on ihminen ihan itsessään ja pitää niin kuin oppia se alusta asti, että toimii niin kuin itse katsoo tärkeäksi ja mihin osaa ja mitä haluaa tehdä. Kiitos. Hyvä. Voisimme tässä vaiheessa ottaa yleisökysymyksiä ja aloitetaan täältä salista. Ja tässä vaiheessa jo tiedoksi, että ennen kuin esitätte kysymyksiä tai kysymyksen, joka tulee olla tiivis, odottakaa mikrofonin saapumista. Eli nostakaa käsi, jos haluatte esittää tiiviin kysymyksen. Onko kysymyksiä Sirkalle? Joo, ole hyvä. Joo, siis mä oon Olli-Pekka Leimussaari ja tämä on aina mua pohdituttanut tämä kellunta versus sitten kiinteä kurssikeskustelu, joka käytiin pankissa. Mulla on semmoinen niin kuin tunne, että se oli aika kuitenkin periaatteessa hyvin teoreettinen keskustelu, että mä en itse törmännyt siihen koskaan missään vaiheessa. Se todellinen kellutus, mikä tapahtui vähän niin kuin pakon alla, niin sehän on niin kuin selvä juttu. Mutta se, että niin kuin regiimi olisi vaihdettu kiinteestä kelluvaan, kun se häämötti kuitenkin tämä ERMI ja tämä yhteinen raha siellä horisontissa, niin se on jotenkin, niin kuin, mun on hirveän vaikea niin kuin yhdistää tätä maailmaa, että ne olisi ollut niin kuin
konsistentteja toistensa kanssa. Ja mä tiedän tämän Lempisen jutun ja mä tunnen Lempisen hyvin, mutta se oli enemmän tämmöinen musta niin kuin teoreettisista taloustieteistä johdettu argumentti, kuin että sillä olisi ollut sitten tässä sen aikaisessa poliittisessa, talouspoliittisessa ympäristössä ja missä niin kuin Euroopassa mentiin, niin että sillä olisi ollut jotain voimaa elää siinä hetkessä. Kiitos. Tämä ei ollut kysymys, mutta tämä oli vaan mun. Saanko mä kuitenkin ihan kyllä, lyhyesti tuohon, että todella se oli semmoinen, mutta kyllä siinä silloin, kun 80-luvun alussa oli se ensimmäinen kellutus, tai siis tämmöinen joustavoittamisehdotus, niin se oli sen tyyppinen, että ensin ollaan valmiita tekemään edes kerran revalvaatio, koska aina oli tehty vain devalvaatioita. Et silloin, kun on tämmöinen tilanne, että todella revalvaatiosta olisi hyötyä. Ja toinen oli se, että asteittain siirryttäisiin joustavoittamiseen, lisättäisiin ensin niitä rajoja, liikkumavaraa ja sitten mahdollisesti jossakin vaiheessa kelluvampaan. Että kyllä siinä ihan semmoinen realismi oli pohjana ja tätä valmistelua tehtiin paljon muutenkin kuin vain Urho Lempisen, mutta Urho Lempinenhän oli tutkimusosastolla, hän ei ollut tässä valmistelukoneistossa mukana, mä luulen, että hän ei aina ollut ihan edes tietoinen, mitä oli niin kuin siellä muualla menossa. Mutta se on ihan selvä, että sillä ei ollut mitään läpimenomahdollisuuksia. Asenteellisesti oltiin niin tiukasti kiinni kiinteässä valuuttakurssipolitiikassa. Ja se sama oli vielä sen jälkeen, kun oli lähdetty kellumaan, niin presidentin Mauno Koiviston vaatimuksesta laki muutettiin. Ensimmäinen rahalain ehdotus oli sellainen, että Suomen Pankille olisi jäänyt se valtuus tehdä esitys mahdollisesta kiinteään valuuttakurssiin palaamisesta. Mutta hän halusi, että se laki muutetaan niin, että se on hallituksen päätös. Koska kaikki hallitus, eduskunta, presidentti, kaikki oli sitä mieltä, että tämä kelluminen on vain väliaikaista ja sitten palataan kiinteeseen valuuttakurssiin. Se oli niin syvälle iskostunut. Ja se oli IMF:ssä, se oli kansainvälistä. Et siinä mielessä olet ihan oikeassa, että se oli kyllä, ei sillä ollut läpimenomahdollisuuksia, se oli teoreettinen. Täällä oli kolmannella rivillä keskellä myös kysymys. No hei, olen Tuira Törnqvist tuolta pankin puolelta. Nyt ehkä jatkoa tuohon tasa-arvokysymykseen, että selkeästi olet mennyt aina niin kuin työtehtävä edellä. Ja sitten just esitettiin kysymys, että mitä neuvoja haluaisit antaa ja näin. Mutta pysähdyitkö niin kuin koskaan itse silloin, kun tuli näitä tarjouksia, että hyvänen aika, niin kuin, että minähän olenkin ensimmäinen nainen nyt, jota tässä pyydetään. Että jotenkin, niin kuin, miltä se silloin sinusta tuntui, että pysähdyitkö just tämmöisen sukupuolikysymyksen eteen? Vai oliko se enemmän, että se tuli niin kuin ulkoota se hämmästely? Koska voisi kuvitella, että kyllä sitä sitten itsekin ehkä menee siihen vähän mukaan miettimään sitä. No, en kyllä todella koskaan miettimään. Se on ehkä se, että mä oon maalta kotoisin ja maalla oli itsestään selvää, että naiset osallistuu kaikkiin töihin ihan samalla lailla. Ja mun äitini oli hyvin vahva ja määrätietoinen nainen, että siinä isä oli aika kovilla aika monta kertaa. Mä en sillä tavalla sitä koskaan todellakaan ajatellut. Ja enkä me ollut, esimerkiksi pitää muistaa, että ensimmäinen osastopäällikkö Suomen Pankissa oli Raili Nuortila. Minä en ollut ensimmäinen naispuolinen osastopäällikkö. Enkä ollut koskaan edes virallisesti, siis varsinainen osastopäällikkö, oli vaan VT-osastopäällikkö. Mutta kyllä mä aina ajattelin sitä siitä lähtökohdasta, että mitä osaanko, pärjäänkö, pystynkö. En sitä, että olenko nainen vai olenko mies. Joo, meillä onko etäosa? Joo, tässä on etäkysymys, joka liittyy vain tähän tematiikkaan. Mä ajattelin, että se sopisi nyt, että nimimerkki Juha on kysynyt, että minkälainen perhe sinulla on ollut, että mikä on ollut perheen merkitys tässä urallasi. Joo, mulla on mies, joka oli armeijan palveluksessa ja kaksi lasta, ja hän osallistui hyvin paljon lasten hoitamiseen. Mutta kyllä tämä ura ja omaan uraan keskittyminen johti sitten myös avioeroon, että mulla on nyt toinen aviomies, jolla on omat lapsensa, että meillä ei ole niin kuin
ollut ongelmia sitten myöhemmin. Mä menin naimisiin silloin, kun olin Euroopan keskuspankissa. Se on tämmöinen bonuslasten avioliitto. Oliko siinä joku muu osa siinä? Onko? Joo, Elisa Nyby, ole hyvä. Joo, kiitos. Olisin kysynyt siitä, että sitten kun Suomen Pankissa alettiin toteuttaa tätä inflaatiotavoitepolitiikkaa, sitähän toteutettiin ennen kuin Suomi liittyi euroon, niin millainen prosessi tämä oli, miten se tavoite saatiin uskottavaksi? Ja itseltäni on siltä ajalta jäänyt mieleen tämä tämmöinen inflaatiopeikko-sarjakuva. Joo, silloin kun lähdettiin kellumaan, niin kaikessa kansainvälisesti hän oli hyvin monessa maassa, noudatettiin Kanada ja oli Englannissa taisi olla jo, että oli tämmöinen, että kelluvan kurssin olosuhteissa täytyy määritellä sitten joku muu tavoite kuin kiinteä valuuttakurssi. Ja siihen valittiin tämä noin 2% inflaatio keskipitkällä aikavälillä, jolloin sille ei asetettu, niin kuin Euroopan keskuspankki on asettanut, että se on joko enintään 2 tai et, vaan se oli se, mitä nytkin on Euroopan keskuspankissa, se on noin 2, että se voi vaihdella sen ympärillä. Mutta se oli sikäli mielenkiintoinen, että siinähän tapahtui mulle semmoinen kömmähdys, että en keskustellut siitä ollenkaan. Meillä oli Esko Ahon kanssa erittäin hyvä yhteistyö, koska mä tein silloin heti selväksi, kun musta tuli pääjohtaja, että keskuspankin pääjohtaja ei erottele pääministeriä, vaan keskuspankin pääjohtaja lähtee, jos tulee tämmöinen ristiriitatilanne. Ja meillä todella niin kuin sen kriisin, varmasti ennen kaikkea sen kriisin takia, niin yhteistyö toimi todella hyvin. Mutta mä unohdin kokonaan hänelle kertoa, että me ollaan tämmöisen inflaatiotavoitteeseen siirtymässä. Ja juuri ennen kuin lähdettiin julkisuuteen, niin mä soitin hänelle ja hän oli tietysti varsin hämmentynyt, että mistä hallitus ei siinä vaiheessa sitoutunut, mutta joutui sitten sitoutumaan siihen saadakseen luottamusta markkinoille. Mutta tämä tavoitteen noudattaminen, aikaansaaminen, niin siihen oli tämä kampanja, että ensinnäkin osoitetaan, kuinka turha inflaatio on. Kaikki oli oppinut luottamaan, että inflaatio syö lainat ja kannattaa aina ottaa lainaa. Ja siihen tämä kampanja liittyy. Mutta siinä oli kyllä ihan sitten tämä talouspolitiikan linja, niin johti kyllä siihen, että inflaatio vakiintui hyvin. Jopa syytettiin siitä, että mentiin lähelle, kun liityttiin Euroopan unioniin, niin elintarvikkeiden hinnat putosi, niin että oltiin aika lähellä nollaa jo sitten inflaatiossa. Et Suomen Pankkia syytettiin jopa deflaatiosta, mikä on aika harvinaista historiaa nähdä. Otetaan vielä yksi yleisökysymys sieltä takaa. Joo, olen Mauri Lehtinen, eläkkeellä oleva keskuspankin virkamies. En ole vielä ehtinyt lukea tuota kirjaasi, mutta olen nähnyt siitä arvosteluja ja kuullut paljon keskustelua. Ja niissä mainittiin Rolf Kulberin nimi. Eli sivuat hänen tehtävänsä ja uransa myös tuossa kirjassa. Ja kuulisin, olisiko sinulla jotain kommentoitavaa Rolf Kulberin roolista noina vaikeina vuosina? Kiitos. Ja se on suhteellisen laaja kysymys. Hänhän oli taatusti erittäin niin kuin vahvasti paneutunut tehtävänsä niin kuin Suomen edun ajamiseksi. Mutta ehkä hän olisi voinut olla vähän aktiivisempi suhteessa hallitukseen ja paremmin hoitaa niin kuin nimenomaan tämän koordinointitehtävän. Hänellä oli erittäin hyvät suhteet elinkeinoelämän johtoon, mutta ei välttämättä yhtä tämmöiset toimivat ja luottamukselliset poliittiseen suuntaan. Ja kyllä hän siinä minusta teki virheen, että hän ikään kuin kritisoi hallituksen
tai hallitusta ja pääministeriä, eikä virkamiehet, ei keskuspankin pääjohtaja eikä mitkään virkamiehet erottele hallituksia eikä poliittisesti valittuja päätöksentekijöitä, että se oli hänen kommunikointitapansa aiheutti paljon ongelmia, vaikka hän oli erittäin niin kuin analyyttisesti ajatteleva. Ja ehkä hän olisi voinut myös hiukan enemmän kuunnella näitä asiantuntijoita ja sitä, niitä varoituksia, joita tästä rahapolitiikan itsenäisyyden menettämisestä oli. Hyvä. Meillä alkaa aika olla lopussa, mutta vielä haluaisin kysyä yhden kysymyksen. Sirkka, aloitit työt Suomen Pankissa tuossa käytännössä kadun toisella puolella reilut 60 vuotta sitten. Minkä neuvon antaisit sille nuorelle Sirkalle, joka 22-vuotiaana käveli Suomen Pankkiin aloittamaan tutkimusapulaisen tehtävän? Jaa, enpä osaa sanoa. En muuttaisi varmaan mitään. Elä niin kuin elät. Hyvä. On aika kiittää yleisöä täällä ja etänä osallistumisesta ja hyvistä kysymyksistä, mutta erityisesti suuri kiitos Sirkka Hämäläiselle, Jukka Hoselle ja Jarkko Vesikansalle tästä keskustelusta ja erityisesti tästä erinomaisesta kirjasta, joka muuten täällä paikan päällä tuossa seinän takana on myynnissä. Ja olen ymmärtänyt, että Sirkka on vielä paikalla jonkin aikaa ja saattaa signeerata kirjoja, jos olette nopeita. Mutta kiitos paljon kaikille.